Mä oon takas Chicagossa, nimittäin tästä alkaa NHL 25 viimeinen franchise-mode, totta kai Chicago Blackhawksin kanssa. Jos seurasitte mun Bia Pro-sarjaa, mä pelasin Chicagossa ekan kauden, ne antoi mulle mahdollisuuden, musta tuli stara Chicagossa, mut mä luovutin ekan kauden jälkeen. Me pudottiin playoffien toisella kierroksella ja mä lähdin toisiin ympäristöihin. Mulla on vähän huono fiilis jäänyt siitä, joten tää franchise-mode, tänään viimeinen, niin Chicago Blackhawks ja koitetaan saada se mestaruus. Tää tulee olemaan 4. franchise-mode tänä vuonna. Mä oon vaan ensimmäisessä Toronton kanssa. Aika hauska, saanut mestaruuden. Montrealin kanssa ei saatu. Northern Lightsin kanssa ei saatu. Joten, nyt on Chicago-aika. Viime franchisessa Helsingin kanssa meillä oli omistajatila päällä, mutta tällä kertaa mä laitan ehdottomasti pois sen. Mä en ihan liikaa semmoista lisäarvoa nähnyt tuolla omistajatilalla. Se aiheutti vähän semmoista lisäsotkua. Rahantuloa ei voi estää! Eiks Tammenpää riittänyt kokoonpanoa kupiti GM:n? Joo, eikä. Tässä universissa tuli vakava polviloukkaantuminen ekan kauden jälkeen, piti mennä offise. Kiitos 2 eurosta. Joo, eli kaikki perusasetukset niin kuin aina. Palveluminta ei muokkaa ketjuja. Ja nämä on mun perus franchise-asetukset, pelaaja-asenne päällä, palkkakatto Rahantuloa ei voi estää! 24 euroa! Kyllä se nyt se Stanley Cup tulee ja pientä taskurahaa. Kiitos Samu, herra jestas, iso kiitos. 24 euroa, oho. Oliko iso jopa, joka tällä kanavalla on tullut aika lähellä, terve. Kiva starttaa, näin heti pääsee fiilikseen. No niin, eli tämän franchisein aloitukset tai asetukset, niin kuin aina, loukkaantumiset runkosarjassa pois päältä ja playoffeissa päälle, ettei koko aika tarvitse kenttiä muokata. Ja tää tulee olemaan vielä 5 kauden franchise, mutta ensi NR, sit kun NR 26 tulee, mä tuun tekemään pidempiä franchise-tiloja. Mä luulen, että maks 10 vuotta, mutta mä tuun ensi NRistä vetänyt 10 vuoden, mutta tiedätkö, nyt on jo heinäkuu, NR on aika loppuvaiheilla. Mä oon kaikki tämän pelin franchiset pitänyt 5 kautena, niin mä vedän Chicagon kanssa 5. Mutta vaihdetaan sitä sitten 26, kun otetaan tehdä vähän pidempi setti, niin kaikilla varausvuoroilla ja kaikilla on enemmän arvoa. Vaikeustaso supertähti, niin kuin aina. Ja sitten täällä pitäisi olla se vaihtojen vaikeustaso vielä. Katsotaan, onko se täällä jossain. Tekoälyn tekemät vaihdot, kyllä. Mä en nyt näe, tossa vaihdon vaikeustaso vaikea. Mahdollisimman vaikea franchise joka ikinen kerta. Silloin siitä menestyksestä, silloin niistä kannuista nauttii kaikista eniten. Ja sitten viime franchisessa mä sain tosi paljon kommenttia siitä, että ominaisuuksien vaikutus pitäisi olla täydessä, niin mä kokeilen sitä tähän franchiseen. Eli tää meinaa sitä, kuinka paljon, jos McDavid on esimerkiksi 99 overall, kuinka paljon ne tilastot oikeasti vaikuttaa siihen pelaajaan. Niin mä laitan tämän 10. Eli tää pitäisi meinaa sitä, että parhaat pelaajat on parempia ja huonoimmat huonompia. Sillä mennään. Ja sit lähtee. Mielenkiintoista katsoa Chicagon rosteri, miltä siellä näyttää orkesteri, kenen ympärille me lähdetään rakentaa. Onhan se nyt aika selkeä, että Connor Bedard on siis tämän joukkueen tulevaisuus, ehdottomasti. Mutta ensimmäinen juttu, mennään katsoa heti sopimuksia, sopimustilanne, mennään katsoa vähän, miltä tää näyttää. Connor Bedard huippupotentiaalilla. Tää ja nousee sinne 95 plussaa. 19-vuotias. Me tiedetään, mihin tää äijä pystyy. Tän Bedardin ympärille me pystytään rakentamaan. Vaikka Ville Nieminen sanoi, että se on voittava pelaaja, niin me osoitetaan, että se on. Ja 2 kautta jäljellä vielä. 2 näistä 5 kaudesta Bedard tulee vetää vielä sen tulokassopparilla. Ihan mahtavaa tälle joukkueelle. Ja sit tulee tämmösiä pelaajia, jotka ei nyt oikein sovi tänne Chicagoon. Puhutaan niinku tästä Teuvo Teräväinen, Bertutsi, Donoto, tämmöisiä vanhempia äijiä, 84, 83 overallia. Nämä sopis contender-joukkueiden kolmosketjuun, mutta ei Chicagoon. Meidän ehdottomasti ekalla kaudella pitää Chicagos rebuildaa, ei tää joukkue voi voittaa ekana kautena. Mä luulen, että mä joitain näistä pelaajista pidän, mutta suurin osa näistä menee myyntiin. Katsotaan, onko täällä mitään hirveitä soppareita. Teräväinen 5,4 milliä, Bertutsi 5,5 milliä. Ne on aika pahoja diilejä kyllä. Että voitaisiin harkita niistä luopumista. Murphy. Nämä on näitä samoja 31-vuotias. Katsotaan meidän prospektipuuli. Ja täällä on nämä 2 isoa. Stanley Cup, pakko.
Kyllä, Vilja, kiitos paljon 500 eurosta. Pakko voittaa Stanley Cup, se on just näin. Täällä on 2 isot prospektia, Korshinski ja Levushinov. Toivottavasti meni nimet oikein, voitte taas sanoa. Nekin on tulokas soppareilla. Pitää taas 24 euroa. Espoota. IFK määrää kiekkoa Espoot. Ei jumalauta, mikä kommentti. No mut hei, äijä antoi mulle 24 euroa kuitenkin, että pysty sanoa ton, niin mä otan ton vastaan jo mielellään. Okei, mut Korshinskon Levushinov 2 aivan eliittitason puolustajaa, nuori äijä, näilläkin on tulokasdiilejä, Levushinovilla 3 vuotta, Korshinskilla 2 vuotta. Me tullaan rakentaa pakisto näitten 2 äijän ympärille. Eli täällä on hyvä Bedard, Korshinski, Levushinov. Tämmönen kore, minkä ympärille rakentaa. Velono, 81 overall, 24-vuotias, Nazar, top 6 potentiaali, 20-vuotias, Reichel, 22-vuotias, top 6 potentiaali. Eli täällä on semmosia top 6 potentiaaliukkoja, eliittipotentiaaleja, nuoria, mutta sitten täällä on tämmöisiä vanhoja pieruja, josta me vähän huonoilla soppareilla, josta me halutaan päästä eroon. Mutta täällä ei ole yhtään äijää semmoisella järkyttävällä sopparilla. Bertutsi tienää meidän jengistä eniten Teräväisen kanssa. Et se on kyllä oikeasti ihan hyvä nähdä. Alright. Sitten maalivahtitilanne. Se tulee olemaan tosi mielenkiintoinen. Maalivahdit. Spencer Knight, tää on loistava. Just Floridasta hommattu 4,5 millin cap hitillä. 2 vuotta. Eliittiveskari. Might ois rebuildin tyyli Rossi, Lafanieu, Celebrini VRM myös aika helppo saada. Rebuildi. Niin, Rossi, Lafreniere, Celebrini. No vaikeet saada, mutta katsotaan kohta. Katsotaan tää meidän rosteri eka. Voi olla mahdollista. Kyllä mä haluan ehdottomasti nuorta runkoa ton Core 3 ympärille, mistä mä äsken puhuin. Knight maalis eliittipotentiaali 23-vuotias. Jännä nähdä, miten kehittyy, koska jo 23-vuotias eikä ole 82 pidemmälle kehittynyt, mutta silti mulla on ihan hyvä veskatilanne, mutta pitää katsoa kehittyykö toi Knightti. Ja sitten mennään koko organisaatioon, katsotaan sit kaikki kenttäpelaajat, potentiaali. Onko täällä ketään prospekteja? Täällä on paljon top 6, mutta ei noitten äijien lisäksi, ketä mä äsken katoin, niin ole semmoista mitään selkeää. Aika tämmöistä matala overallia. Mutta paljon ukkoja, mitä pystyy kehittyä. Paljon top 6, 4, 9. Et ei nyt mikään niin huono tilanne ole Chicagolla. Mutta eka kaus tulee olemaan vaikea. Ja mun plani Chicagon kanssa on ehdottomasti nyt. Hei, ennen kuin me mennään ketjuihin, mun on pakko katsoa, kuka siellä on päävalmentaja. Ei, pois päältä toi päävalmentaja avaus. Kuka siellä on Chicagon coachina? Koska tässä jengissä, tässä pelissä on aidot coachit, mutta mun mielestä Chicagolle ei oo. Niin onks täällä se, kuka mä luulen, että täällä on? Stortini. Kukas tää Stortini? Rahan tuloa ei voi estää! Coachi! Rahan tuloa ei voi estää. Hahaha. PS. Älä käytä kaikkea kerralla. Kiitos Lepe paljon 500 eurosta. Tidididi, tidididi, hei! Ei ole lasten katseltavissa tämä. Dylan Stortini, ihana saada coachi vielä. Eihän me tarvitse coachille tehdä missään vaiheessa mitään. Aivan uskomatonta. Ramireksen kaksoisveli Stortini, oh my god, legend is back. Jos olette ihan pihalla tällä hetkellä, niin Bea Pros oli sama coachi. Siitä tuli kanavan tommonen tietynlainen legenda. Mutta nyt on tosi mielenkiintoista. Ketkä mä haluan treidata? Ehdottomasti me halutaan tänkkää tää kausi, koska mä haluun... Ei kun niin joo, nyt pitää muuten katsoa. Kuinka monta paljon meillä on varausvuoroja? Tiedät jo, et pulju jengiin. Puljujengi, kiitos Topas 2 eurosta. Nyt loppuu nämä puljujutut heti. Mulla on 2 ensimmäisen kierroksen varaus tälle vuodelle, 2 kakkosta, paljon muitakin. Seuraavallekin vuodelle 2 ykköstä. Siis Chicagolla on oikeasti aika hyvät palikat tähän rebuildiin. Ja tehdään sama kuin Helsingin Northlights franchisessa, että mä voin vaihtaa trade-pickejä vaan ekalta 4 vuodelta. Koska me pelataan 5 kautta, niin sit sinne ei mitään järkeä, että mä voin treidaa draft-pickejä sen jälkeen, kun mä oon poissa, ja se tekee tämän homman vähän liian helpoksi, niin tehdään semmonen sääntö tähän. Mutta muuten ei mitään sääntöjä tällä kertaa. Okei, eli loistavaa. Mä haluan siis hävitä mahdollisimman paljon pelejä tällä kaudella, koska meillä on mun oma ykkönen, ja tää jengi ei tule pääse playoffeihin. Se nyt on ihan selkeä, että tää eka kaus on vaan tän joukkueen rakentamista sitten 2., 3. ja varsinkin 4. ja 5. kaudelle, että se kannu tulee sieltä. Mutta Bedard, nämä pelaajat ei kehity silti hyvin, jos ne ei tee tehoja, jos ne ei tee suhtkot ok tulosta. Joten mä haluan kyllä Bedardin kanssa
itse asiassa tää teräväinen Bedard Bertuzzi-kenttä, tää voisi olla mun ykköskenttä. Vaikka Bertuzzilla ja teräväisellä oli vähän vaan tommoset huonommat sopparit, niin kyllä tää joukkue tarvii vähän kokemusta, vähän semmosia kokeneet pelaajia, jotka opettaa näille nuorille pelaajille. Kuitenkin tavoille ja vähän miten voittaa. Ei voi joukkue olla täynnä nuoria pelaajia ja sitten ne riehuu siellä pukukopissa. Tiedätkö, joku semmonen kuri pitää olla. Mut sitten kuitenkin niinku Mikhail Foligno ehdottomasti menee mun vaihtoon. Molemmille ei ollut mikään hyvä diili. Donato rupeaa olemaan vähän siinä rajalla, 28-vuotias 30 hyökkääjä. Mä kuitenkin näen Donatossa, että täällä voisi olla mahdollisuus, se tiedää vaan 2 milliä. Mä voisin pitää tää jossain kolmosessa. Mutta tiedätkö kakkoskenttä, Nazar, top 6 potentiaali 20-vuotias, Reichel. Ei voi estää! Pulju jengiin ja C-rintaan. Rantanen sisään myös. Rantanen! Mitäs mä sen saan? Leevi, kiitos 2 eurosta. Kakkoskenttä, nuori kenttä, Kurashev, Nazar ja Reichel. Eli mun top 6 potentiaalin pelaaja. Toivottavasti mä saisin ne kehittyä tästä näin. Kurashev on itse asiassa top 9 potentiaali, mutta ehkä me saadaan siitä ihan ok. Sitten Velano, se on top 6. Itse asiassa laitan Velano kakkoskenttään, koska se oli top 6 hyökkää potentiaali ja Kurashev oli top 9. Eli mä voisin laittaa sitten Kurashevin, Donaton ja sit joku prospekti vaan tohon kolmospariin. Sitten täällä on äijä, jotka lähtee ehdottomasti. Foligno, Dickinson, Mikhail pois. Ja me lähdetään tämmöisen nuoren rungolla. Vähän niinku tahalleen hävi pelejä, mutta kuitenkin halutaan semmonen ihan ok jengi, että ukot kehittyy. Ja sitten Korsinski, Levushinov. Mä luulen, että tää tulee olemaan mun ykköspari koko tämän franchisein. Mua huolettaa nyt, että nää saa -2. Tää nyt ei ole missään nimessä ideaali. Ehkä nämä jätkät ei voi pelaa kimpassa. Tää on kyllä huolestuttavaa. Eli ehkä mun pitää jonkunlainen... Ehkä mun pitää erottaa nää, mutta katsotaan. Brody, Vlasic, Martinez, Murphy. Nää on just semmosia äijä, josta mä haluan luopua. 30-vuotiaita, mä en tee yhtään mitään. Vlasic on itse asiassa top 4 pakki potentiaalilla 23-vuotias. Et sopii hyvin tähän meidän nuoruuteen. Ja mä pidän Vlasicin, mutta Brody, Martinez, Murphy ehdottomasti pois. Ja Spencer Knight tulee olemaan mun ykkösveskari. Ja yksi juttu, mitä mä haluan tehdä tässä franchiseissa, mitä mä en oo tehnyt edellisissä, on se, että katso mun AHL-jengiä vähän paremmin. Mun prospektit, pelaajat ei ole kehittynyt viime franchiseissa, koska mun AHL-jengi on ollut niin hirveä. Niin nyt pidetään tää AHL-jengikin jotenkin niinku hyvänä ja järkevänä, että nääkin voittaa pelejä ja ukot täällä kehittyy. Mulla on kuitenkin aika paljon oli niitä nuoria pelaajia, top 6, top 9 potentiaaleja, niin kuin me nähtiin tossa. Mut sitten, okei, mennään tradeille saman tien. Eli etsi kauppaa, etsitään vaan kauppaa suoraan. Mä haluan nopeasti luopua näistä mun vanhemmista ukoista, mistä mä puhuttiin. Eli Dickinson. Mä pidän sen Bertuzzin ja teräväisen tällä hetkellä, mutta kaikki nämä muut, niin ehdottomasti pois. Sannalla synttärit, onnittelut siitä. Rahantuloa ei voi estää! Kangasniemi, kiitos 5 eurosta. Kamo. Eli Dickinsonista tarjotaan kolmoskierroksen varausta Hanley, Barry 4-kierroksen varaus, 3-kierroksen. Tampa antaa jopa 2 ja mutterin. 2 kuulostaa aika kivalta. Joo, kyllä ehdottomasti, jos 2-kierroksen varauksen saa Dickinsonista, niin otetaan se tosta noin. Sieltä tulee joku alinkuusyökkäjä messissä, mutta se nyt ei paljon kyllä. Jos ne antaa 2, niin mä ehdottomasti suostun siihen. Joo. Otetaan siitä niin Dickinson pois, just näin. Kokoonpano se, että oikea määrä pelaajia. Mä laitan vaan parhaat kentät. Mä katon nää sen jälkeen nää kentät kuntoon, kun mä oon saanut kaikki treidattua. Seuraavana DJ Brody, 82 overall. Oliko 31-vuotias, 34-vuotias. Leeds-legenda. Lehtonen liittyy ykkösketjuun memberiksi. Kiitos paljon Lehtonen. Kamo. Ismokin saatiin sieltä. Brodysta tulisi Minten. Burakovski. Mielenkiintoista. Okei, Eussimont. Eussimont kuulostaa aika hyvältä. Eikö tää ole nimittäin joku prospekti? DJ Brody. Seattle haluaa selkeästi voittaa. Se olisi Eussimont. 28-vuotias. Top 6 potentiaali hyökkääjä. Miten se on niin vanha? Kaverilla on top 6 potentiaali, mutta se ei ole ikinä kehittynyt. Okei, eli toi ei niinku, mut ei periaatteessa tienaa mitään. Mun hyökkääjistä oli aika kapea. Mä voisin kyllä ottaa ton treidin tosta. Päästään tosta Brodin sopparista pois. Otan mä mieluummin tommosen Eussimontin kuitenkin kuin vaikka 4- ja 5-kierroksen varauksen. Sitten. 2 ollaan luovuttu. Donato tosiaan pidetään vielä, teräväinen pidetään vielä. Katsotaan sitten myöhemmin teräväisten Bertuzia, mitä tehdään niitten kanssa. Mutta mä tykkään, että siinä on 2 kuitenkin ihan ok kaveri ton Bedardin kanssa ykköseen, niin se voi tehdä vähän tehoja. Martinez pois,
legenda Stanley Cup-voittaja 2014 Kingsillä teki. Oliko Game 5 OT:lla Rangersia vastaan kotikentällä voittomaali. Lundqvist laittoi oikealla patjalla ripari siihen ja Martinez laittoi. Joo, kyllä. Tietäjät tietää. Sitten täällä on Lagesson top 6 pakki, top 6 hyökkäjä Smitti. Täällä nyt ei näytä olevan mitään prospekteja, niin pari varausta Martinezista, pari seiskaa. Itse asiassa Rangers antaisi jopa 4, niin se on hyvä Martinezista. Just näin. Meidän pitää myös katsoa, olisiko tuolla saatavilla ketään tommoista, ehkä tommosia suomalaisia prospekteja. Chicagossa ei yhtään suomalaisia. ei voi estää! Kyllä niitä pitää aina muutamalla joukkueessa. Rahantuloa ei voi estää, haha. Kiitos Kangasnimi 2 eurosta. Seppo on ollut äänekäs tässä alkuun. Upea nähdä. Kiitos kaikille tuesta. Ketäs muita? Murphy. Rahantuloa ei voi estää! Herra jestas. MP Lukon ensi kauden nippu. Ei oo mitään hajua. Luko ensi kauden nipusta. Nyt täytyy sanoa, että en tiedä yhtä. Kiitos kuitenkin 2 eurosta. Jos on yhtään sama kuin viime kauden nippu, niin on siellä ihan hyvä setti, joka kasas. Koppi olisi top 6 hyökkääjä. Murphy oli yksi mun parhaista tommoset pakeista. Oikeasti contender-jengi voisi Murphylle oikeasti niinku tehdäkin jotain. 3 ja 4 on ihan ok. Mrasekki, Perroni. Joo, otetaan 3 ja 4. Ja sieltä olisi vaikka Anaheimilta 26 ja 25. Joo, se on hyvä. Se on hyvä. Kokoonpanon muutoksiin. Jes, laitetaan vaan parhaat. Ehkä ongelma tässä nyt on se, että me ei saada mitään oikein pelaavan NHL-joukkueen semmosia pelaajia tähän tilalle, meidän kokoonpanoon, mutta sit me annetaan vaan nuorille se chanssi, niin kuin mä sanoin. Siinä taisi itse asiassa olla kaikki. No Foligno itse asiassa täällä vielä. Joo, ehdottomasti. Foligno ja Maroon. Siinä on vielä 2. Lähtisikö ne samaan diiliin? Lähdetään haistelemaan. Foligno, Marooni. No sieltä lähtis Seattle 2-7. Ihan täys cup-dumppi. Tää on loistava. Sinne niin Seattle on ottanut noita mun jämiä sieltä. Mä oon kyllä Seattlelle antanut aika halvalla tommoista hyvää 3. kentän, 4. kentän ukkoa. Niin kuin noi Maroonit ja Folignot ja Brodit on. Mut ne ei vaan sovi tähän siihen mitä mä oon tekemässä. Eli siellä on vaihdettavia pelaajia. Katsotaan nopeasti vielä, mitä kaikilla pelaajilla on täällä vaihdettavissa. Onko täällä mitään mielenkiintoisia prospekteja, ketkä vois sopia tähän meidän juttuun. Onko täällä suomalaisia, niitä me haluttais. Unger Sörum! Hut-legenda! Vähän kiinnostais. Pidetään silmällä toi. Ei näytä tähän asti, että on vielä mitään. Chatti, mitä te tekisitte tämän Chicagon kanssa? Onks mulla hyvä juttu tässä, mitä mä teen, vai olisitteko te lähtenyt enemmän semmoiselle voittavalle linjalle? Se on vaan, ekalla kaudella Chicagossa on tosi vaikea voittaa. Kun ei niitä pelaajia mistään niinku ihan perseestä voi repästä, niin mun mielestä pitää ehdottomasti lähteä rebuildin kautta. Armi olisi saatavilla, mutta edelleen. Ehkä 4 olisi ok, mutta ei se oikein sovi. Oli muuten Skinner oli vaihdettavissa pelaajia, siellä Edmonton hakee uutta maalivahtia, ihan fiksusti tehty. Leevi Meriläinen olisi veskari, itse asiassa todella mielenkiintoinen. Voitais ottaa Leevi jengiin, katsotaan, tuskin Leevi ihan kauheasti maksaa. Mulla on aika paljon niitä veskareita, mutta jonkun niistä mä voisin vaihtaa Leeviin. Katsotaan vähän mitä tapahtuu, maalivahdit, mulla on aika paljon näitä veskareita. Tiedätkö sä ihan just joku Brossoa, joka tienaa 3 miljoonaa jostain syystä, niin jos ne ottaa ton ei ne halua hyväksyä sitä. Ottavaa yli palkkakato. Joo, no Söderblom sitten. Noin. Söderblom Meriläisen. Ihan tämmönen siis suora vaan. Joo. Juuri näin. Aika saman tasosta. Meriläinen vähän nuorempi. Pari overallia matalempi. Noin, Leevi sieltä. Katsotaan vielä muut jengit, ei ollut montaa jäljellä. Eli täällä oli Ottavan jälkeen oli Philadelphiassa varauksia, Rakel, Pittsburghissa ihan täys tyhjennysmyynti. Pittsburgh on semmonen joukkue, puhutaan vähän NHL 26 franchisesta. Mä ajattelin siihen 26 alkuun tehdä joko Penssin tai Anaheimin. Mun mielestä siinä olisi 2 tosi mielenkiintoista, mutta se ei ole vielä tämän ajan murhe. Mä laitan siitä varmaan joku äänestyksen pystyyn sitten tämän franchisein jälkeen. Seattles on mennyt Brody heti vaihdettaviin pelaajiin, todella mielenkiintoista. Kaskimäki. Top 9 potentiaali. Ehkä potentiaali ihan riitä, että mä lähtisin hakemaan. Roni Hirvonen, sekin on top 9 potentiaali. Olisi Torontossa.
Ei nyt oo kyllä mitään semmosia ihan tyykkiprospekteja saatavilla. Mut joo, kyllä me voidaan tälläkin mennä. Meillä on tosiaan ekana kautena iso drafti tulossa. Joo, ei ollut mitään saatavilla. Nyt mennään katsomaan meidän kentät. Ja me voidaan varmaan aika suorit lähteä simuloimaan. Ja idea on nyt... Se on muuten sillä lailla, että pojat, me hävitään tää peli. Hävitä pelejä. Ykkönen, teräväinen Berard Bertuzzi. Kakkonen, laitetaan tosiaan se nuori kenttä, mikä mulla tässä olikin. Eli itse asiassa, sori, Mikhajev jäi tänne vielä. Eli Mikhajevin tilalle vielä. Mikhajev saadaan kaupattua, niin sit se pitäisi olla siinä. Ei missään nimessä haluta Mikhajevia pitää joukkoa. Silloin oli vielä joku 4 millin cap-hitti, niin se ei ole semmonen, minkä mä niinku mielellään pitäisin täällä. Eihän Mikhajevilla ole vielä mitään niinku... Ei sillä ole mitään vaihtoarvoakaan. Ihan käsittämätöntä, että oikeesti Chicago IRL:ssä tehnyt tämmösiä. Mä sain jonkun täytealoittajan tilalle. Mut tää on cap-dumppi. Mikhajev 2 vuotta 4 milliä. Mä saan tosta noin ukon tilalle. Ei mitään hätää. Jes. Alright. Mikä on sun inhokki NR-jengi? Mä olisin ennen jopa sanonut Chicago, mutta ei varmaan enää. Ei mulla ole mitään selkeät. Utahista mä en kyllä kauheasti tykkää. Phillistä mä en oo ikinä tykännyt. Columbus. Siinä on vähän. Mulla ei ole semmoista yhtä selkeät. Mikä on teidän inhokki-jengi? Siinä onkin kysymys. Eli kakkoskenttään tosiaan Nazar tonne. Sit siellä on Veleno. Laittai tohon keskelle. Ja Reichel. Eli meidän top 6 potentiaali ukot tähän. Aika kapea kakkonen, mutta toivottavasti ne vähän kehittyy. Saa hyvää roolia peliaikaa tohon noin. Kolmonen Donato Kurashev ja Essimont. Itse asiassa ihan ok tämmönen vähän vanhempi. Tai pelaajat on niinku aika primis. Tää vois olla niinku kilpailulliseenkin jengi. Ihan hyvä kolmonen. Ja sit neloseen niin laitetaan vaan jotain prospekteja. Täällä on Duck. Top 9 potentiaali 21-vuotias. Green 75 overall 20-vuotias. Ihan just tämmösiä äijä tänne neloseen. Ja sit on joku Mutteri. Mutterilla nyt ei kyllä. Kyllä Mutteri on AHL-miehiä. Se pitää mennä sinne niin. Ja pakisto. Tää on sääli, että Levushanov ja Korsinski saa -2. En mä voi niitä -2 pelaa kimpas. Vaikka mä haluun voittaa pelejä, mä haluun silti, että ne ukot kehittyy. Eli Vlasikki tohon ykköseen. Sitten pakisto on kyllä aivan kauhea. Kaiser top 6 potentiaali. Rinsel itse asiassa top 4 potentiaali. Siellä on tosi hyvä. Allankin 21-vuotias. Top 6 potentiaali. Eli nuori on pakisto. Nuori on pakisto, eikä mikään huikee, mutta toivottavasti äijät kehittyy. Sitähän me lähdetään hakemaan. Ja sit maalissa Spencer Knight ja Meriläinen kakkonen. Tohon kun me saadaan vielä neloskenttään 1 laituri, niin tää on se rosteri, jolla me mennään ensimmäiseen kauteen. Mä katson vielä AHL, että onko siellä joku semmonen pelaaja jäänyt, ketä mä olisin halunnut tänne NHL-joukkueeseen. Täällä on Athan Siu jollain perkele 4 millin cap-hitillä. Tästä pitää muuten päästä eroon. 4 milliä Athan Siusta, herran jestas. Kukas sä oot? Anderson 26-vuotias. Joo, no tää on hyvä sinne neloseen vaikka. Loistavaa. Täällä on muuten Akuräty. Onko Aatu Räyn veli jopa? Akuräty. Alright, 23-vuotias, top 9 potentiaali. Ei oo oikein kyllä kehittynyt hyvin, mut. Joo, otetaan tosta. Palveluita suosittamat kentät. Siellä sitä Räty on ykkösessä muuten. Ja katsotaan täältä. Neloskenttään vielä Anderson. Loistava. On veli, okei, no niin. Aika hauska. En tiennytkään, että tommonen löytyy Chicagosta. Okei, eli tässä on tosiaan nyt hyökkäys. Nuori, pikkasen kokemusta messissä. Puolustus on nyt todella nuori ja Knight maalis. Mä luulen, että tää jengi tulee voittaa oikeasti joku 25 peliä, niin kuin me halutaankin. Ja toivottavasti, hei, tää on se. Siellä olisi Scheiferi, siellä olisi Michael Misa, siellä olisi vaikka ketä draftissa. Ketä me voitaisiin saada. Ja sitten vielä viimeinen juttu ennen kuin mennään. Mä katon nopeasti vapaat pelaajat. Onko täällä yhtään ketään semmoista, joka sopisi tähän? Täällä on tosi paljon itse asiassa tämmöistä kokemusta. Jos mä haluaisin. Joo, ei täällä näytä olevan mitään semmoista. Milan Lusik, Koivula. Katsotaan nopeasti potentiaaliukot. Onko täällä ketään? Skandela. Joo, ei oo. Alright. Eiköhän mennä sitten simuloimaan kautta ja katsotaan miten lähtee. Pitäisikö mun laittaa noi kykyjen etsijät vielä? No nehän on itse asiassa kauttaamassakin, joo.
Pitääkö nää jokainen tehdä niinku yksi kerrallaan? Tää on niinku raskasta. Mä voisin laittaa kyllä nää kykyjen etsijät silleen, että mun ei tarvii itse tehdä noita kykyjen etsijöitä. Voinko mä itse asiassa voinko mä jotenkin tehdä noin? Mennään tonne asetuksiin. En mä jaksa painaa noita scoutteja itse. Mä haluaisin, että peli scouttaisi mun puolesta. Säännöt, katsotaan onko täällä jotain scouttaamiseen. Valmentaja muokkaa kenttiä, farmijoukkojen päävalmentaja, automaattinen tallennus, automaattiset maalivahdin vaihdot, kykyjen etsiä. Tämä asetus määrittääkö tekoäly automaattisesti kykyjen etsijän puolestasi? Molemmat. Joo, noniin. Jes, loistava. Puljo ja Kane olisi kova duo. Joo, Kane olisi kyllä legenda. Ehkä nyt tää eka kaus äijät, tää on vaan semmonen, että me saadaan nopeasti alta pois, saadaan draftia, päästään draftiin, katsotaan miten ukot kehittyy. Ja sitten se kakkoskauden kesä on semmonen ensimmäinen paikka, missä mä pystyn kunnolla vaikuttaa tähän joukkueeseen, koska meillähän tulee olemaan joku 30 miljoonaa palkkakattoakin. Ihan suorilta. Tää on aika sama kuin Montreal franchisessa oli se ensimmäinen kausi. Pulju rintaa ja C-jengiä vai miten se meni? Pulju rintaa ja C-jengi. Menikö nyt vähän väärinpäin? Kiitos 2 eurosta. Hei, olen valmentaja Dylan Stortin. Coachi! Kauden alku on täällä ja meillä on erinomainen tilaisuus johtaa tätä joukkuetta haluamalla tavalla. No niin, coachi, hei! Se on muuten sillä lailla, että pojat me hävitään tää peli. Mitä mieltä olet tästä kokoonpanosta? Meillä on paljon työtä tehtävänä ennen kuin olemme kilpailukykyisiä. Mutta se on hyvä. Se on hyvä. Hyväksy. Juuri näin. Ei missään nimessä mitään pudotuspelejä. Come on. Ja mä tiedän, että jokaiselle mun pelaajalle pitäisi käytännössä nyt laittaa noita mun jotain tavoitteita ja jotain. Mutta mä en oo muiskaan franchisessa niitä oikein kunnolla tehnyt. Se vei ihan sikan aikaa joka pelaajalle erikseen käydä laittaa joku kauden tavoite. Ei sillä nyt oikeasti mitään merkitystä. Me vaan mennään nyt pelaamaan. Jos ne pelaa hyvin, niin sitten ne kehittyy. Jos ukot pelaa huonosti, niin ja ei saa rooliin, niin sitten ne ei kehity. Joo, ei ollut Ramirez, se on se kaksoisveli. No niin, kausi on startattu. Sieltä otettiin heti ensimmäisestä pelistä turpaa. Aivan loistavaa, aivan loistavaa. Glove Beff ei ole ehkä meidän näköinen ukko. Siellä on Winnipeg Edmonton vasta seuraavana. Hyviä häviöitä. Noin kausi ollaan aloitettu 3 peräkkäisellä häviöllä. Just näin, just näin. Näytä varausluokka. Katsotaan vielä tämän vuoden drafti. Siellä on tosiaan tämän vuoden ykkösvaraus Scheiffer. Siellä on McQueen. Sytyn ihan sikana. Oikeasti. Lightning McQueen. Kaveri meni IRLS Anaheimiin ja laittoi 95 selkää. Siinä on potentiaalia, että tästä tulee olemaan mun lempipelaaja jossain vaiheessa. Se on melkein 2-metrinen kaveri vielä. Ihan käsittämätöntä. Michael Misa, Spence, Eklund. Tää on hyvä tää eka vuoden drafti. Eli ihan vaan joku top 5 varauskin olisi meillä loistava. Oho, 2 ottelun voittoputki. Mitäs tää nyt näin lähtee? Yllättävän hyvin on jopa jengi aloittanut kauden. Meillähän on saman verran voittoja kuin häviöitä. Kato, nuoret äijät kauden alus. Ei voi olla totta. Onko semmonen kemia, tiedätkö? Mutta en mä tiedä. Tietty tommonen nuoruuden into voi yhtäkkiä toimiikin. Ja tää on... Totta kai mä haluun sen korkean varauksen, mutta samaan aikaan niin se voi olla ihan hyvä merkki, että me voitetaan jo pelejä, koska se meinaa varmaan sitä, että ukot kanssa kehittyy. Äkkiä Bedard-myynti. Ei, Bedardin ympärille me rakennetaan. Ja kyllä mä niinku jonkunlaisen järjen haluan pitää tässä jengissä. Että niinku en mä mitään 5 voiton joukkuetta haluan rakentaa. Mun mielestä meillä oli aika hyvä miksi nyt tällä hetkellä. Nuorta pelaajaa, pari kokenutta, mutta kuitenkin semmonen jengi, joka me tiedetään, että ei pääse liian pitkälle. Noin, tää on itse asiassa hyvä. 9-16. Mä kyllä luulen, että me ollaan aika lailla liigahäntää, niin kuin kuuluukin. Skipataan tohon tammikuun alkuun simulaatio ja katsotaan, missä mennään silloin. Kaiken osalta Talbot tulossa. Mitä te haluatte antaa mulle Cam Talbotin jostain varausvuoroista? Hei, ette sitten tiedä Detroit, että mä nimenomaan haluan näitä varausvuoroja. 12, 17 ja 2. Hyvältä näyttää. Tää on aika lailla nyt siitä, mitä mä odotinkin. Ehkä jopa vähän enemmän voittoja vielä. Vai mitä sanotte? En olisi ehkä uskonut, että kuitenkin meidän joukkue, varsinkin palapäästä, on tosi niinku heikko. Että näin paljon oltaisiin voitettu. Mutta tammikuun 1. päivä. Kaus on melkein puolivälissä jo. Just näin, täällä on... Katsotaan, Teuvo Teräväinen johtaa joukkuet pisteessä. Hetkinen! Turbo Teuvo, huhhuh. 45 pistettä, 38 peliä. Oh my god. Ja Bedard 20+20 piste per peli koko ykköskentällä. Siis miten mun ykköskenttä pelaa näin hyvin? Siis tämähän on ihan sairasta.
Teuvohan kehittyy varmaan hirveet tahtiin, jos se niinku tämmösiä tehoja tekee. Bedardille C. Totta, mä en muuten kattonut mun kapteenista. Voidaan katsoa se. Donato, onko kolmoskentässä jopa 26 pistettä? Korshinski puolustajana, tää on just se mitä me halutaan, kattokaa. Korshinski 23 pistettä plus 5, noussut jo 82. Tää on se kehitys mitä mä haluun. Mut Levushinov, miinus 19. Nyt pitää Levushinovin pitäisi pystyä pelaamaan vähän paremmin, että se kehittyy tossa overallissa. Miinus 19, toi ei kyllä riitä tohon noin. Sitten katsotaan joukkuetilastot, missä me ollaan NHL. Mikä varaustikki sieltä olisi tulossa tällä hetkellä? Tuutko mun ja coachinkaa illal saunoon? Totta kai joo, sun ja coachinkaa. Oh my god. Onko Stortini? Ramirez siihen vielä, niin siinä on. Vihdotaan vähän niin saunavihdoilla toisiaan. On nätti. Okei, Florida johtaa, yllätys, Toronto toisena. Ja viimeisenä, me ollaan kolmanneksi viimeisen NHL, eli loistava tilanne. Joku sanoi chatissa, että me voitetaan liikaa, me ei todellakaan voiteta liikaa. Me ollaan tää on just sopiva huono jengi. Me voitetaan tarpeeksi pelejä, että Bedardit ja kumppanit kehittyy, tekee OK pisteitä. Bedard on jo 89, just näin. Velano, kakkoskenttäkin on kehittynyt. Kattokaa nyt tää hyvin on lähtenyt, ihan täydellisesti lähtenyt. Velano, Nazar, Reichel, kaikki yli 80 jo. Korshinski on ottanut kyllä hyvin roolia tossa kakkosparissa. Pitäisikö mun vähän kuitenkin sekoittaa näitä, että mä saisin ton Levushinovin vähän paremmin kehitettyä? Ai että. No pidetään tää sama. Toivotaan, että toi Levushinov lähtee. Se pelaa kuitenkin ykkösparista Blasikin kanssa. Toi pitäisi olla ihan ok. Sitten kapteenit. Mä en tosiaan kattonut tätä. Kyllä niinku tän joukkueen kapteeni on ehdottomasti Connor Bedard. Joukkueessa ei ole kapteenia tällä hetkellä. Kyllä Connor Bedardin nyt. Mä oon kattonut alkukauden Bedardin tekemistä. Tää on just semmoista, miltä niinku pitääkin. Connor Bedard, 100 joukkueen tulevaisuus sulle aarintaan. Ja sit kokeneet pelaajat, Teräväinen Bertuzzi voi ottaa nojaa tohon ykköskenttään viereen. Yes. Voitais kyllä johonkin peliin tällä kaudella mennä kattoo miltä toi jengi näyttää tuolla kentällä, mutta mennään kuitenkin vähän eteenpäin vielä. Täällä on trade deadlinekin tulossa vielä ja kaikkea. Seth Jones takas kotiin. En tiedä tekisinkö itse Chicagon GM:nä se Seth Jones Spencer Knight-diili. Kyllä mä varmaan tekisin. Ei Jones sopinut tähän aikajanaan. Saatiin kuitenkin potentiaalinen eliittiveskari sieltä. Knightkin on kuitenkin ehkä pelannut ihan ok. Nyt ollaan neljä ottelun häviöputkessa. Sieltä tuli Edmontonista eka voitto, kun Connor Bedard on kapteeni. Meetkö koko kauden tässä livessä? Joo, kyllä mennään koko kausi. Ja sit mennään, katsotaan, mä joko stoppaa siihen varaustilaisuuteen tai sitten mennään just se varaustilaisuus. Sanotaan eka kaus tästä. Mä luulen, että mä vedän sen varaustilaisuuden vielä tämän kauden jälkeen ja sit jätetään niihin kesän soppareihin, koska siinä on sitten paljon mietittävää. Sama tahti ollut mitä tossa aikaisemmin, eli 19 voittoa, yli 30 häviöä. Ollaan varmaan just liigan top 3 huonoimpia, top 5 huonoimpia ja se riittää aivan loistavasti. Olisiko Kane Taves Bedard ketjuksi ensi kaudelle? Siinä olisi kyllä fiilistä. Alright, trade deadline tulossa. Mä en tiedä, olisiko meillä joitain assetteja vielä, kenestä me voitais saada arvoa. Mua vähän kiinnostaisi, tiedäksä, veljet Teräväinen Bertuzzi, kuinka paljon niistä voisi saada, koska äijät pelaa molemmat todella hyvin tällä hetkellä. Ja jos me voidaan saada paljon irti noista kahdesta äijästä, niin ei olisi välttämättä huono myydä niitä, koska niillä on vielä aika paljon sitä vaihtoarvoa. Eikö niin? Okei, mutta päiväinen trade deadline ja voidaan katsoa taas nopeasti, missä tää joukkue menee. Eli täällä on Teräväinen, siis 69 pistettä. Siis Tevo on ihan käsittämättömässä vireessä. Ja Bertuzzi kanssa. Siis näähän pelaa paremmin kuin Bedard. Mutta Bedard 34 maalia. Tää on oikeasti loistava. Todella hyvä. 91 overall jo. Come on. Bedard kehittynyt 4 overallia kaudessa. Teräväinen ja Bertuzzi ei ole jostain tullut yhtään ylöspäin, vaikka pelaa yli pistettä per peli. Tää itse asiassa toimii yllättävän hyvin tää ykköskenttä. Tähän franchiseen mun pitää kans katsoa nämä roolit kuntoon. Viime franchiseissa moni puhuu mulle, mä huusin miksi tää mun jengi ei voita, vaikka paperilla oli niinku mun parhaat franchise-jengiä ikinä. Jengi sanoi, että te sanoitte, että mun pitäisi katsoa nuo roolit paremmin. Niin mä ehdottomasti tässä franchiseissa yritän katsoa ne vähän sitten paremmin. Levushinov on kyllä, kun ei tää, no okei, on se 81 overall, on se vähän kehittynyt, mutta toi -22 ei tee kyllä kauhean hyvää sen kehitykselle sitten niin kuin loppujen lopuksi.
Mutta tulee kuitenkin ylöspäin, se on pääasia. Mutta Korchinski on 83, eli Korchinski tulee huikeet tahtiin ylöspäin. Se Athensio, totta. Mä unohdin itse asiassa vaihtaa se Athensio. Hyvä kun sanoit. Knight ei saa kyllä oikein mitään kiinni, eikä Meriläinenkään. Molemmilla oli 90%. Ja Knight tullut vain yhdellä ylöspäin. Me ehkä tarvitaan sit maalivahti. Mä en tiedä, onko toi Knight niinku meidän semmonen tulevaisuuden ukko. Mut joo, nyt on trade deadline lähellä. Katsotaan pari juttua. Ensinnäkin Bertuzzi Teräväinen. Varmaan vaihtoarvot tällä hetkellä ihan huipussaan. Ne pelaa niinku elämänsä jääkiekkoon molemmat. Ketä Teräväiset esimerkiksi tarjottaisi täällä marketissa? Kolmoskierroksen varaus, Bukestad, kakkoskierroksen varaus. Toi kakkoskierroksen varaus on itse asiassa ihan ok, koska Teuvo 6,5 miljoonaa palkkahitti seuraavat 3 vuotta. On niin kuin iso summa. On iso summa ehdottomasti Teuvo Teräväisestä. Mutta toisaalta meillä on palkkakatosta niin paljon tilaa, että me kyllä pystytään ottaa toi. Ehkä mä vähän enemmän halusin Teuvosta kuitenkin. Mä katon vielä tuon Bertuzzin ja sitten meidän piti tosiaan se Athensio vielä vaihtaa. Se voi olla tommonen meidän trade deadline diili. Bertuzzi, itse asiassa aika samoin tradeja. Ei mitään superhoukuttelevaa. Toi 2 ja 3 on kyllä ihan ok. Mä en missään nimessä vihaa tota. Itse asiassa Uta antaa enemmän Bertuzzista kuin Bukestadista. Mitäs tää Bertuzzi? Toihan se diili oli ihan järkyttävä nimittäin. 6,6 milliä seuraavat 4 vuotta. Kun me katsottiin ekan kerran tää, niin eihän se ollut näin korkea. Siis tää on ihan käsittämätöntä. Siis tää rupee olemaan ylihintaa. Se Teuvolla oli sentään niinku vähän järkevämpi. Teuvo on kuitenkin vähän parempi kuin Bertuzzi, mutta mä saan kuitenkin Bertuzzista Bukestadin 2 ja 3. Kyllä mä itse asiassa teen tän treidin. Mä pääsen Bertuzzista eroon. Mä pääsen tosta sen palkkahitistä eroon. Me voidaan hävitä vielä enemmän pelejä loppukaudeksi. Meillä on yli 20 milliä palkkakatosta tilaa. Joo, mä teen ton diilin tosta noin. Saatiin Bukestadi. Se voi varmaan tulla ehkä tohon NHL-kokoonpanoon. Jonkunlainen kokemusäijä sinne. Me nyt rikotaan tää meidän hyvä ykkönen, joka on kehittynyt Bedardia aika hyvin, mutta kuitenkin kautta enää pari peliä jäljellä, niin sillä ei ole niin paljon väliä. Korva kaikissa ketjuissa laitetaan. Joo, Bukestad itse sopii ihan hyvin tähän, pystyy pelaamaan oikeat laitaa vielä. Joka on loistavaa. Jes. Kopioidut roolit, mikä? 4 pelaaja YV2. No mikäs täällä on kopioitu nyt? Täällä on aika paljon. Rahantuloa ei voi estää! Kelpaa, kiitos eurosta, iso kiitos. Kamo. No niin, ja nyt se Athensio, jonka mä oon unohtanut aika monta kertaa jo. Eli Rahantuloa ei voi estää! Seppo on kyllä siis ihan niinku absoluuttisessa iskus tänään. Aveviin, kiitos 2 eurosta. Come on boys. Athensio. Tästä varmaan saa jonkun 7, mutta se on ihan hyvä. Kato, kuka edes haluaa Athensio? No kun se sen diili on niin hirveä. Että näinhän se on. Mun pitäisi varmaan Athension kanssa niin kuin antaa jotakin. Että mä pystyn luopumaan siitä. Voidaan katsoa se tilanne myöhemmin. Mutta trade deadline. Mennään trade deadlineille. Mulla nyt on aika lailla kaikki nämä movit tehty tälle kaudelle, mitä mä oon halunnutkin tehdä. Sieltä nykyiset vaihtavat pelaajat. Mä katon kuitenkin, että Rahantuloa ei voi estää! Lehtonen, iso kiitos seurasta. Ja lisää tulee. Rahantuloa ei voi estää! Antaa Taalasmaan kerrankin bailaa. Taalasmaa. Bailaa. Kamo. Kiitti äijät. Zetterlund olisi 25-vuotias. Ei ole mitään kiinnostavia pelaajia. Eikä me voida suoraan skippaa tää trade deadline ja mennä draftia kohti. Ei ole mikään Atsio, vaan Athensio. No, ihan sama. Äijä kuin äijä. Ei se nyt ole niin justiinsa. Jengi, mä oon huomannut tässä näin. Siis totta kai, mä yritän sanoa kaikki nimet niin hyvin kuin mahdollista, mutta jengi jollain menee niinku tosi huuruun, jos nimet sanoo väärin. Tiedätkö, NRS on kuitenkin pelaajia niin monesta eri maasta, niin eihän mä nyt mitenkään voi tietää, miten kaikki nimet sanotaan. Herranjestas. Rahantuloa ei voi estää! Räty pelaa hyvää kautta AHL. Sulla noussun kaikki sopparit kuolit palkkakaton alla kauden alussa. Peli nostaa itsestään sitten niitä jokaiselle pelaajalle. Mitä?
Sulla nousi sun kaikki sopparit, kun olit palkkakaton alla kauden alussa. Peli nostaa itsestään niitä jokaiselle pelaajalle. Mitä? Ihan sairasta. Kiitos Lepe 6 eurosta. No mä mietinkin, mitä Voi jumalauta. Jääks ne sit voimaa? Ei mitä paskaa toi on. Teuvo tienaa 6 Vlasic 5 milliä. Jääks nää voimaa vai palautuuks nää nyt kauden jälkeen sitten? Ei voi olla totta. Ihan käsittämätöntä. Okei, no toi on itse asiassa todella hyvä. Tästä yritettiin sulle sanoa. Joo, en mä huomannut siis yhtään. Jää voima. No niin. En mä tiennyt, että tässä pelissä on jotain. Okei, no mut hei, ei se mitään. Virheistä oppii. Mikään katastrofi ei nyt tapahtunut, mutta oli siellä Teuvo nyt joku miltsi lisää siinä palkassa yhtäkkiä, että... Okei. No, ei se mitään. Me ollaan kuitenkin liiga hännillä. No ei ihme, että sitä palkkaa oli tullut lisää niille pelaajalle. Okei, no toi on sit hyvä tietää jatkossa. Tää nyt tulee ole ainoa kausi, missä mä oon niinku alle sen palkkakaton. Miten mä en niinku yhtään hiffannut tota? Okei, no. Onneksi mä en myynyt muuta teräväistä Bertutsia. Sitten olisi voinut olla ikävä juttu. Ajanko lihan pihalla vieläkin tässä GM-modessa? En mä voi tietää, että siellä on tommonen. Onko tää joku sääntö oikein sänärissä vai onko tää joku EA-juttu? Kyllä siihen tuli joku varoitus, mutta mä halusin vaan mennä nopea simulaatioon ja mulla meni jotenkin ihan ohi, mitä siellä luki. En mä niinku hiffannut automaattisesti. No, hätä ei ole kuitenkaan mikään suuri. Siellä niinku Teuvo sai vähän lisää diiliä ja Vlasic sai vähän lisää, mutta muutenhan mulla ei ollut mitään isoja soppareita, niin se ei oo kyllä katastrofi. Chatti yritti valottaa. Joo, mä pyydän chatti anteeksi. Minä en katsonut, minä en nähnyt. GM-ulos. Tää oli kyllä mä oon onnistunut GM-nä ekalla kaudella, mutta tää oli kyllä virhe. Pari semmoista kallista ei olisi pitänyt siis jättää sinne alakenttiin. No. Hei, nuorelle GM:lle nimenomaan sattuu virheitä. St. Louis antanut Jim Montgomerylle kenkaa. Aika villi ratkaisu. Meillä on kuitenkin meidän Stantoni Ramireksen kadonnut kaksoisveli. Siinä on se palkkakato ylä- ja alaraja kauden alussa siinä viestissä, mikä tulee. Joo. Me ollaan muuten voitettu nyt loppukaudesta vähän enemmän pelejä jopa. Mennään katsoa itse asiassa toi vika Ottavan matsi. Kyllä meidän joukkue niinku kerran tällä kaudella pitää nähdä tällä kentällä. Rahantuloa ei voi estää! Toi on kyllä hyvä tietää sit jatkossa. Ensi kauden 3 kenttä Pulju, Matt Remp ja Ben. Ensi kauden kolmoskenttä Pulju, Matt Remp ja Ben. Okei. Siinä olisi kyllä aikamoinen. Kiitos Football Edits Super Chatista. Alright. Kauden viimeinen peli Ottavaa vastaan. Onko se ensimmäinen pikki tulossa? Chicago mediat aivan huuruis tällä hetkellä. No joo, on kyllä. Amateur GM ensimmäiset ratkaisut heittää kaikki vanhat pelaajat vekeen ja me ollaan palkkakaton alle. Ja me ollaan voitettu loppukaudesta niin paljon pelejä, että itse asiassa Minnesota, St. Louis ja Utah on mennyt meidän ohi. Mutta hätä ei ole tämän näköinen, koska eikö NRS mene aika lailla silleen, että jossain top 4, niin sulla on aika samat oddsit siihen kärkipikkiin. Että se ei mene silleen, että huonoin saa automaattisesti sen ykkösen, koska ne arvotaan kuitenkin. Eli 4. huonoin NHLs on kuitenkin ihan ok. Jos me hävitään viimeinen peli, me voidaan olla Minnesotankin alapuolella. Ikävästi on jengi voittanut vielä pelejä enemmän, kun me otettiin Bjugstad-askia. Siis ihan uskomatonta. Bedard tehnyt 45 kaappia, Teräväinen 84. Tullaan itse asiassa kohta katsoa simuloidaan toi vikapeli vielä tosta noin. Tammenpään polvi meni paskaksi ja meni offissa ihan turistina. Hane! Mut me syödään se paska, ei se mitään. Syödään paska ja mennään eteenpäin. Okei, come on, et hyvä. Kosensk, nättiä. No niin, lisää omiin vaan. Joo, kunhan ei tasoiteta tätä peliä. Nyt ollaan vähän eri fiiliksellä täällä. Ottavalle YVL ei missään nimessä tehdä. Teuvo vetää ohi. Tähän sopisi se kummelin sketsi aika hyvin, että... Teemu vetää kipperin vittuun tolppien välistä. Tiedätte, mitä mä tarkoitan. Kummeli jääkiekko, ihan uskomaton. Ei se ollut kummeli, kun Ketonen ja Myllyrinne. Suosittelen katsoa tubesta. No niin, mennään siis kauden viimeinen peli, niin coach tuli, siis GM tulee ensimmäistä kertaa katsoa, miltä täällä kentällä näyttää. Ihan vaan haistellaan tunnelmaa, miltä se Bedardin lätty näyttää, miltä se Teuvo näyttää, miltä meidän junnut näyttää. Onko AHL-jengi pärjännyt hyvin? Käydään katsoa kohta. Se oli ainakin kauden puolesvälissä, about siinä puolesvälissä. Mä en tosiaan AHL-jengin niin kuin ihan
en mä niinku ihan absoluuttisesti fokustota siihen, mutta tosiaan sen mä nyt teen eri lailla verrattuna viime franchiseihin, että mä katon kuitenkin joka kauden alussa, että siellä on kilpailukykyinen rosteri, eikä mitään 60 overalleja. Et sen verran mä kuitenkin katon. Just sen verran, että ne ukot kehittyy siellä. Bedard C rinnassa. Näyttää kyllä aika jännältä. Mielenkiintoista niinku IRL:ssä, että missä vaiheessa Bedardille tulee se C Chicagossa. Kyllä se on jossain vaiheessa tapahtumassa, mutta ehkä sen pitäisi pieni liippi ottaa vielä pelaajana. Bedard ei kyllä vaikuta itselle semmoiselta niinku leader-tyyppiseltä äijältä, jos mä mietin niinku IRL:ää ja haastatteluja näin. Ja sit mä kuulin, että oliko Bedard sanonut, että kun se draftattiin tai jotain, niin se ei ollut ikin käynyt mäkkärissä. Mun mielestä se on ihan jäätävä red flagi. Miten sä et ole ikin käynyt mäkkärissä? Haloo nyt. Ehkä siinä on syy, että se oli number one pick, mutta ihan uskomatonta. Miten sä voit olla koko niinku junnu ajat ilman mäkkäriä? Se oli yksi käsittämättömyydestä jutuista, mitä mä oon ikinä kuullut. Mut hyvän näköistä. Peli on omissa ja Ottavalla täyspaino. Aivan uskomatonta. Teräväinen sanoi joskus, että Bedard ei ole koskaan syönyt mitään roskaruokaa. Niin no se oli just, olisiko Teuvo just sanonut tän? Siis joku... kun se tuli joku Bedardin haaste, se oli ihan mikä mä katson. Nazar, junnut. Mielenkiintoista tästä nähdä, kun mennään se drafti just, että missä kohtaan on meidän junnut on. Kuinka hyvin ne on kehittynyt. Bedard on tässä MPC IRL. Niin. Ehkä vähän muutenkin nyt täytyy sanoa, NHL-pelaajat todella vähän näkyy persoonaa. Niinku, tai tosi vähän on semmosia värikkäitä persoonia. Ne on aika... Ne on aika vähissä, mutta musta kuitenkin tuntuu siltä, että nyt mitä enemmän tätä nuorta ns. Uutta generationia tulee NHL:ään, niin samaan aikaan mä oon jotenkin ruvennut näkemään nyt persoonia vähän enemmän. Jengi vähän uskaltaa enemmän sanoa haastiksis ja näin, että ehkä se on kääntymässä jollain tapaa. Ja sitten on poikkeuksia. Kamoajat, hyvän näköistä. Kiekko on just oikeassa päässä. Kuinka voittaa Stanley Cupin ekana kautena? Onko se Florida niinku aina? Onko se joku muu? Coloradokin on aika hyvä näissä. En tiedä, onko missään simulaatiossa, missä mä oon pelannut, niin itse asiassa Toronto voittanut Stanley Cupia. Siinäkin olisi. Noin. Ensimmäinen kausi on takana. Ja oltiinko me nyt kolmanneksi viimeisiä runkosarjassa. Eli meille ensimmäiseen kauteen just semmonen ratkaisu, just semmonen kausi, mitä me haluttiinkin. Ja totta kai me toivotaan, että noi meidän pelaajat kehittyy, niin kuin näytti tossa aikaisemmin, kun katsottiin, että oli. Mutta voidaan vielä katsoa se tilanne. NHL-runkosarja päättynyt just näin. Otetaan tuon paussi. Mä menen katsoa nopeasti ketjujen muokkauksia. Me nähdään täältä, että kuinka paljon kukakin on kehittynyt. Bedard 91. Kakkoskenttä on jo noussut. Raikel oli joku 79, Velano, oliko se joku 80-79, Nazar kanssa. Ne on kaikki kehittynyt 81. Et ihan ok. Eihän nää nyt mitään hulluja prospekteja ole, mutta kuitenkin top 6 potentiaalia, että ne voi saada sinne 85 plus miinus parhaimmillaan. Puolustuksessa Levushonov 81 ja Korchinski. Nyt tää äijä on pelannut ihan tykkikauden oikeesti. Korchinski 40 pistettä ja kaveri on noussut 85. Eli Korchinski on ollut semmonen meidän joukkueen iso onnistuja. Vlasikki ei ole jostain syystä kehittynyt. Eli toi Vlasik Levushonov pakkipari ei oikein toiminut kimpassa. Bedard muistuttaa Matthewsia, ei johtajuutta. Hei. Come on. Auston Matthewsilla on johtajuutta. Mitä helvetti? USA-kapteeni vielä ja sanoo, että teidän johtajuutta. Käsittämättömiä kommentteja. Teuvo Teräväinen yli piste per peli. Teuvo pelasi kyllä tyhkikauden. Ja siis voi olla, että Teuvo kehittyy jopa kesällä. Toi diili nyt muuttui vähän ikäväksi, koska GM-virheestä sen palkka kasvoi tossa kauden alussa, kun me oltiin palkkakaton alle. En tiedä, että se on mahdollista. Bedard 77 pistettä, Donato 50, miinus 28. Tosi paljon joillain pelaajilla miinusta. Levushon on miinus 28. Tää ei kyllä onnistunut toi Levushon on Vlasik pari. Mä olisin ehkä voinut jossain vaiheessa sitä vähän muokata. Mutta ei tällä kertaa. Onneksi kakkospari toimi. Korchinski otti kyllä siis ihan uskomattomia askeleita. Mitäs maalivahdit täällä on? Knaitti, no vähän alle 91%. Ei mikään huono, mutta
jo 24-vuotias ja ei noussut kuitenkaan enempää kuin overallilla. Leevi Meriläinen ei ole myöskään noussut. Rahantuloa ei voi estää! Me tarvita Onko maalivahtia. seuraavaksi Kiekko Espoon mestaruusliigassa? Kiekko Espoon mestaruusliigassa. Mä en en tiedä. Musta tuntuu, että liigan pitäisi muuttua NR:eihin, että mä haluaisin joskus tehdä jotain kausitilaa liigassa, koska niillä on vähän tylsempi pelata, kautta simuloida, ja ne kokoonpanot, niin on tosi vihkoon laitettu liigassa. Mut anyway, me oltiin 3. viimeisiä tällä hetkellä, eli hyvä. Vähän oltais pelejä hävitty enemmän, me oltais oltu hännillä, St. Louis oli viimeinen, Utah toiseksi viimeinen, mutta kolmanneksi viimeinen antaa meille hyvät chanssit top 3 pikkiin, ja hyvällä mahdollisuudella me ollaan jopa siinä ykköspikin, niin, hyvässä niinku haisuetäisyydellä. Liigan pistepörssi Kutcherov 70 kaappia, 128 pistettä, Matthews 67 kaappia, Mitch Marner, oh my god, 118 pistettä, aivan tykkikausi Torontossa. Vielä Torontossa tosiaan tässä NRissä, ensi kaudessa sitten Floridassa. Rantanenkin teki 106 pistettä, 55 maali. Oliko jopa NHL-uransa ennätys? Kyllä se taisi yli 110 pistettä tähän jossain vaiheessa. Connor McDavid vaan 105 pistettä. Näitä on ihan mielenkiintoinen katsoa. Ja Barkov 102 pistettä. Vihdoinkin joku järkevä määrä. Yleensä Barkov tekee joku 140 ja dominoi ihan mitä haluaa. Vasilevski varmaan voittaa Vesnän. Se on sillä selvä. Kiitos Vilho muuten 2 eurosta. Iso kiitos. Sitten draftia kohti. Simuloidaan varaustilaisuuteen. Ai että. MP Joonas Raski Espoon miehiä. Oli hyvä paikkaus Espoolle Rudinin tilalle. En malta odottaa, että liigakaus taas alkaa. Pitää laittaa Espoon toimistollekin taas viestiä, jos sieltä sais kausarit, olisi kyllä kiva käydä pelejä. Milloin hut? NHL 26 tulee hutti. Mulla nyt jää hutti kesän osalta nollille. Kuka voittaa Stanley Cupin? Se on varmaan Florida. Näytä varausluokka. Voidaan nopeasti tässä katsoa, mitä täältä näyttää. Täällä on tosiaan Scheiffer, Kruger, McQueen on kyllä tosi mielenkiintoinen. Milroy. Onko Kruger aito prospekti vai onko tää feikki prospekti? Chatti. Mä en oo kuullut Krugerista. 17-vuotias. Scheiffer, McQueen on ainakin. Pelihän välillä tekee aina semmosia. Täällä on jotkut feikki prospekteja. Jotkut ei. Miksi et käyttänyt custom rosteria? Mä mietin sitä, mutta custom rostereissa sä et saa niitä aitoja coacheja. Mun mielestä aidot coachit on mielenkiintoisempia kuin niin, aidot prospektit. Mutta meidän Auholienkin ei voi estää! unohdettiin katsoa täällä. Siis 73 pistettä, 10 pistettä playoff-paikasta. Ei hävinnyt joka peli, se nyt on tärkeintä siellä. Mitä sieltä tuli? Patrick Kane takas kotiin. David Doggins. 2,50 €, iso kiitos. Patrick Kane vois kyllä. Kyllä mä niinku, olis kiva saada jotain fiilistä tänne. Tavesi, Kane. Pidetään silmällä. Siellä on muuten, kattokaa ketä on jäljellä. Siellä on Toronto Maple Leafs vastaa Devils ja Vegas vastaa Winnipeg. Nyt on Toronto chanssi voittaa Stanley Cup. Kyllähän me nyt koti GM:nä tuolta Chicago Officella toivotaan, että sinivalkoiset voittaa. Come on. McQueen walkout draftissa oli Lifeissa Highway ja 95 seläs. Joo siis Vegas voitti. Ei vitsi, mä toivon, että Toronto voittaa. Mielenkiintoista Vegas voittaa. Joo, mä just puhuin siitä McQueenista aiemmin, että siitä voi tulla kyllä ihan mun lempipelaaja. Siis mikä aura. McQueen, 2-metrinen, 95 selkää. Anaheimis, huhhuh. Anaheimilla on muutenkin kyllä ihan superfiilis jengi. Sen takia mä mietinkin sitä sitä. Auston Matthews voitti playoffien pistepörssi. Hävisikö Toronto just finaalissa saakeli Vegasille? Sen takia mä mietinkin sitä Anaheim franchisea NHL 26 sitten. Vegas voitti Toronto 4-2 Stanley Cup finaaleissa. Anteeksi, mulla on Chicago GM. Hei, nyt on muuten pelaajat overallit muuttunut. Teivo on noussut 86. Kato, näin se vaan tapahtuu vanhoillekin pelaajille. Jos ne pelaa tykkikausia, niin overallit tulee ylöspäin. Bedard 92, come on! Loistava. Onks Korshiski on noussut 86, Nazar 84, come on äijät! Kannatti laittaa rooliin näille ukoille. Reichel 82, Vlasic 84, mitäs se meidän Levush? No tää Levushinov oli farssi, mutta se on vasta 19, mutta sen pitää ensi kaudella pelaa paremmin. Siis saakeli. Kannattaa Teräväinen treidaa johonkin parempaa prospektia ja laittaa vaikka joku kakkoskerroksen pikki. Teräväinen tullut yli piste per peli.
kaudesta pirusta arvoa. Niin, katsotaan sitä kesällä tossa. Mun pitää miettiä Tevon kanssa. Mä en ehkä niinku silleen hätäisesti haluu sitä vaihtaa. Mutta varaustilaisuuteen. Ai että. Mikä meidän... Ei, me pudottiin 4. Mitä Columbus on noussut jostain 4. paikalta 1? Ei voi olla totta. Ai, me pudottiin ulos top 3. Toi on kyllä ikävä. Mutta meillä on 2 varausta ekalle kierrokselle. Meillä on myös toinen. Äijät, nyt ennen kuin mennään draftiin, niin kertokaa mulle, vaihtaisitteko te mun 4. pikin ja ekan rundin sen late pikin, sen Toronton pikin ykkösvaraukseen? Haluaisitteko te... Mä mietin, että olisiko se fiksua vaihtaa 2 mun 1 siihen 1. Haluuks mä sen 1 vai otaks mä sen 4? Mä saisin varmaan sen McQueenin 4. Siinä olisi kyllä fiilistä. Backstrom Weber lopetti, Lusik lopetti, Little lopetti. Onko Rick Nash? Ei kun Riley Nash. Mä mietinkin, että eikö Rick Nash ole lopettanut. Nyt oli kyllä vähän bottikommentti. Maalivahdit, Lindback, Carey Price. Ykköspikki vaan. No toi on kyllä mielenkiintoinen. Koita saada Sala McQueen 4. pikillä. No kun mä vähän haluaisin sen 4. pikiä, kun mä luulen, että McQueeni voisi olla hyvä arvoa siinä 4. Oikeesti. Nyt, NHL-varaustilaisuus. Columbus, mä katon vaan nyt. Oisko niinku, meneekö se vaihtoarvo about samaan, jos mä otan tosta varausvuorot 1, eli mun 4. pikki ja toi 2, jos mä otan nää 1, niin se on aika sama. Mä en itse asiassa usko, että ne edes hyväksyy tätä. Eikä mä tiedä itekään haluuks mä edes tehdä sitä. Mä tykkään kyllä, että mulla on 2 ykköskentän ukkoa. Okei, katsotaan nyt vielä se draftiboardi. Miltä se näyttää? Et tarvii 1. Niin en mäkään oo. Mä oon aika samaa mieltä, että mä en kyllä välttämättä tarvii sitä 1. Katsotaan varausluokka. Niin, sori. Hei, chatti. Oliks Kruger? Joo vai ei? Onks tää aito prospekti? Siis mä en oo kuullut Torsten Krugerista. Katsotaan. Torsten Kruger. Koska tää tulee menee 1. Joo, tää on fake. Yes, noni, se on selkeä. Mä mietinkin, että en oo kyllä yhtään kuullut. Scheiffer on aito. McQueen on aito. Milroy. Onko Milroy aito? Mä haluaisin kyllä aidon, koska siinä on enemmän fiilistä. Mä haluun tän vitsin McQueenin oikeesti. Miten mä saatan McQueenin? Putoisko toi 4? Roger oikeesti 95 selässä. Lightning McQueen, NHL-pelaajana. Täällä on Eklund, Misa Spence, Scheiffer. Kyllä mä luotan nyt, että McQueen putois mulle, mutta mä toivon parasta. Simulointiasetukset, simuloi valinta, kuka menee. Kruger meni ensimmäisenä, 2. pikki. Simuloi valinta, kunhan McQueen ei mene. Scheiffer meni, eli se aito 1. pikki. Uta, please. Kama, varausluokka. Ai että, McQueen. Ottaisko ne sen McQueenin? Mä en tiedä, se on kyllä siinä ja siinä. Kamo. Mulla nyt tuli hirveä McQueen-fiilis, me ollaan puhuttukin siitä niin paljon. Simuloi valinta. Ei jumalaut! Noniin hei! Nyt! Hei! Uta! Ei, me ollaan nyt niin paljon hypätetty tätä McQueenia, että se ei nyt... Tää ei lähe mun seteistä tälleen. Mun 4. McQueeni. Ei se kyllä mene läpi. Ei sakeli! Mulla on 3 kakkosta. Saatte 1 3. Come on, eiks oikeesti 2? Mulla oli jo misasi Montreal Game-modessa. Teräväinen, totta. Haluisko ne Tevon? Siinä muuten vois olla. Tevolla on vaihtoarvoa. Tevo. Laitetaan Tevo tähän. Uta omistais. Vitsi, mulla ei aikaa. Paljon mulla oli aikaa. Nyt pitää muuten nopeasti mennä kattoo. 2 minuuttia. Aika lisä. Paljon tää on. Time out! 7 minuuttia. Loistavaa. Noni, jes. Tätä tarvittiin. Nyt sen McQueen kotiin. Se on 75 overall voiva hyökkäjä. No miten ois Hagens? No mut Hagens, eikö se ei taida edes muuten olla tässä pelissä Hagensi. Ei se muuten edes oo. Kato, jos mä nyt otan täältä ylhäältä, niin Milroy ei ollut aito.
Se olisi Marttone tai Misa. Ja Misa mulla olisi Montreal. Vitsi, franchise modesi jo. En mä halua Misaa. Spense Eklund. Kyllä nyt on ajat semmonen juttu, että mä otan väkisin ton McQueenin. Näin se nyt tapaa. Kyllä mä saan se. Eli vaihtotarjous. Otetaan tosta Uta ja Salama McQueen. Ja Teuvo Teräväinen laitetaan tohon noin. Uta omistaisi yli 50 pelaajaa, mutta me laitetaan täältä sitten Utahilt joku. Ai niin, toi Bertutsi meni Utahiin. Päästään eroon tosta sopparista. Täällä olisi kyllä muitakin prospekteja, mutta en mä nyt liikaa voi lähteä kokkaan. Mutta täällä olisi Iginla. DJ Iginla. Onks Iginla eiks tää oo Jaromin poika? Eiks oo? Silläkin olisi kyllä fiilistä. 80 overallia. En mä kyllä mitenkään saa sitä. Voin mä kyllä kokeilla. Okei, no mut hei. Anyway, Teuvo. Otetaan tosta Teuvo ja sitten joku pelaaja vaan takaisin. Joku Maselli. Maselli olisi aika hyvä paikka Teuvo. Itse asiassa tosi samanlainen pelaaja. 3,5 milliä, tienaa paljon vähemmän. Sama overall, nuorempi. Ja vähemmän vaihtoarvoa. Tää on ihan täydellinen oikeesti. Teuvo, McQueen, Maselli ja sitten se saatto ykkösen. Voisko Uta hyväksyä tän oikeesti? Tää ei oo mikään mahoton. Ne ei kyllä Ne ei halua luopua kummastakaan pelaajista, ne ei halua kumpaakaan varausta, niin tää on vähän huono, se vaikeuttaa tämän menemistä läpi, mutta hylätty. Joo. Okei, no mä heitän ton mun kakkosen. No, pikki 3-5, sillä on aika hyvä vaihtoarvo vielä. Ei vitsi, en mä kyllä halua noin tehdä. 5-3. Hylätty. Tää olisi kyllä hyvä trade. Vieläkin hylätty. Ne ei anna edes kakkosta tästä näin. Masella olisi niinku Teuvo mut puolet halvemmalla. Noi sais sen Misan tosta McQueenista. Perkele, kun mä en saanut vaan sitä McQueenia. Toi oli kyllä ikävä. Mulla on kyllä näitä kakkosia. Saatte vielä kolmosenkin. Okei, noni, jes. Okei, mä annoin aika paljon, että mä sain sen McQueenin, mutta tää oli niin kuin... Mä halusin sen. Ja mä sain nyt mitä mä halusin. Et se on tärkeää. Mulla on vielä yksi pikki täällä ekan kierroksen lopussa. Eli mä maksoin käytännössä, mä sain Teuvon sopparin niinku laitettua pois. Teki piste per peli, mutta mä sain Masellin aika samantyyppinen ja sisään puolet halvempi. Eli Teräväinen Maselli, sit McQueen. Siihen 4 ja sit mä annoin vielä 2 ja 3. No, ihan ok. Ihan ok. Musta tuntuu, että oli win-win molemmille joukkueille. Ja sitten täällä on Hamilton, Karimov, Guide. Noni hei, sinne, onks chatti scouting hereillä nyt? Missä täällä olis? Onks joku hidden game? Chatti scouting. Onko Caleb Matthews? Täällä on Lewandowski. Tullut futiskentiltä suoraan pelaamaan. Guide, Karimov, Hamilton, Ravensberg on kova. Ravensberg, ei näy missään. Tossa. Chatti huutaa Ravensberg. Otetaanko Ravensberg? Joshua Ravensberg. Maalivahti. Mä tarviin kyllä maalivahdi. Onko nyt niin? Onko nyt niin, että Ravensberg on niinku kova? Mä voisin, jos chatti kyky etsit sanoa, että Ravensberg, niin sit mä otan Ravensbergin. On hyvä. Noni, sit mennään Ravensbergilla. Mikä on Ravensbergin potentiaali? Eliittipotentiaali. Noni hei, loistavaa äijät, loistavaa. Eliittimokke sieltä Ravensberg. Siinä voi olla meidän tulevaisuuden maalivahti, tai sitten me treidataan tää tulevaisuuden maalivahtiin, koska. Siis Moriin on huippupotentiaali. Pieni. Te kyllä puhuitte tästä Moriinista. Ihan sairasta. Siis huippupotentiaali. Vaikka se on pieni, mutta silti. Mennyt ekan kerroksen lopulla. Joo, oli Moriin mennyt. Interesting. Onko täällä mitään muita? Paljon top 6, top 4, noi on ihan sama. Sitten kun mennään eliittiin tai huippuun, niin sit ollaan niinku asia ytimessä. Jes. Simulointiasetukset. Meillä on vielä paljon näitä varauksia. Meillä on ihan sikana näitä varauksia. Couchi GM. Mä en oo viime GM-modeissa kysynyt kauheasti täältä apua näihin draftpikkeihin, koska mä en tietenkään jokaista halua osua. Mutta tää on meidän viimeinen franchise-mode tänä vuonna, hei.
Mä otan nyt kaikki tästä irti. Couch GM. Kamo, kakkoskierros. Ketäs täällä on? Täällä on Ustninkov. Täällä on Ride. Täällä on Pavlik. Sharper Ride. Archer. Rantanen. Topi Rantanen. Onko Rantaselle suku? Leini. Ivankovic. Ivankovickin mun mielestä oli joku hyvä potentiaali. Rantasessa voisi olla fiilistä. En kyllä tiedä yhtään. Mikon veli. Onks tää aito prospekti? Topi Rantanen. Elite Prospects. Ei oo kai. Okei. Okay. No, lähdetäänkö haistelee? Joo, se on feikki, joo. Ivankovic voitti mulle jotain 3-4 vesnaa putkeen. No niin, stakataanko veskari osasta sitten? Siellä on chatti niinku selkeästi. Paina potentiaalin kohdalla L3. What? Niin siis tässä. Niin, no, mut ei mulla oo täällä mitään. Ei oo mitään. No, mä otan sen Ivankovicin sitten. Täällä on Couchiscoutit sanoo, että Ivankovic hoitaa homma himaan, niin otetaan Ivankovic. Meillä on ainakin sit me voidaan rakentaa niinku maalivahteja. Meillä on paljon nyt maalivahtiprospekteja sitten ja me voidaan lähteä rakentamaan jotain kauppaa näin lukoilla. Mihin se Ivankovic meni? Halo? Se vähän hävis. What? Where is Ivankovic? Tossa, noniin, jes. Joo, sekin on eliittipotentiaali. No niin, me ollaan draftattu, siis vitsi, miten te chatti tiedätte kaikki nää hullut potentiaalia? Ja nyt on kyllä paras drafti, mitä mä oon GM:llä ikinä tehnyt. Gabriel de Agile, okei. Agile. Eiku, sorry, Angle. Missä se on mennyt? Ei oo mennyt vielä, ehkä. No, käydään haistelemaan. Rimpinen. Hei, äijät. Mä oon ottanut Rimpisen jokaisen franchise-modeen, mitä mä oon pelannut tässä pelissä. Ja siitä ei kertaakaan tullut yhtään mitään. Niin mä en tällä kertaa ota Rimpistä. Näin se on. Rimpinen jää nyt. Rimpinen jää rannalla. Ei riitä. Se 72 overaa se edempää pääsi. Mikäs se äijä oli? Dangle. Tämä. Tämäkin on veskari. 190. Kaikki veskari. Mitä ihmettä. Ei me nyt voida taas ottaa veskareita. Ehkä se 2 riittää nyt. Otetaan joku muu kuin kassari tällä kertaa. Meillä on 3 eliittipotentiaalin veskaria, hei jo. Käydään hakee pitturi. Täällä on Archer. Otetaan Rantanen. Haetaan fiiliksen Rantanen. Katsotaan mikä se... Top 9 hyökkääjä. Tee Rantanen. Okei. Ehkä se voi. Ehkä me saadaan kehitettyä sit 3. kentää. Who knows? 3. kerroksen varaus. Sitten on Garboneo. Brustevic. Ei oo kyllä mitään hajua näistä. Joku puhuu tästä. No pitäisikö mun ottaa se Daigle? Jos se on oikeasti eliitti, niin mä voisin ottaa se. Lasse Boelius. Joo, no mä otan Boeliuksen. Mennään fiiliksen. 7 pakki. Okei, siitä ei ollut mihinkään. Jos se on nyt saatavilla vielä se veskari, niin sit mä otan sen. Karbinen on top 6. Okei, no se meni jo. Sitten mä tein virheen tossa noin. Se olisi kyllä voinut olla ihan hyvä. Joo, ei täällä taida olla sitä veskaria enää. No, ei se mitään. Ehkä siinä on se, että jos te, tiedätkö en mä tiedä, haluanko mä nyt jokaista eliittipelaajaa chatinkaan mukaan ottaa täältä, että... Sergei Malkin. Siinä on kyllä niin venäläinen nimi kuin voi olla. Onko Matti Vanhanen? Eikö Matti? Vanlahti. Ehkä me otetaan täältä. Jos täällä on scoutit vielä joku, niin mä voin ottaa se. Toi Malkin oli kyllä niin nöyrä nimi, että vähän kiinnostaisi ottaa se. Beam. Chicago on helpoin joukkoja, mikä rebuildaa. Mut se on just hyvä tähän tämmöiseen 5 kauden GM. Mun mielestä Chicagossa oli kyllä yllättävän hyvin hommat niin sanotusti uunissa. Meidän niinku omat scoutit suosittelevat tätä Perralttia. 203, kova naama.
vähän kovuut tonne. Ehkä se joku päivä pääsee meidän top 6 pakki. Siis kova naama 203. Vitsi mä haluan kehittää tätä äijää. Siitä tulee semmonen, jokainen NHL-joukkue tarvii tommosen rähisiä. Okei, pitäisikö antaa... Oho! Täällä on muuten vieläkin eliittiveskareita. Siis paljon näitä eliittiveskareita on. Jesus Christ, näitä on ihan sikana. Gionta, Epperson. Niin tää on vähän vaikea, kun ei just tiedä mitkä on oikeat pelaajat tai mitkä ei. Nathan Beam. Tää on aito prospekti ainakin. Otetaan vaikka tuo Beami tosta pois. Nyt. No itse asiassa top 9 hyökkääjä pieni. Ei näillä, ei neloskierroksella oo enää oikein mahdollistakaan sitten parempaan. Seiskapakki. Pitäisikö vaan antaa apulas GM vetää tää loppudrafti? Vedetään chatti vielä yksi pikki. Ja nyt chatti saa päättää. Kuka otetaan? Täällä on Notterlund, Kettles, Pekar, Polettin, Konrad, Orsten, Zata, McNabb. Voitte kertoa mulle, kenet te haluatte. Mä voin näyttää veskareet vielä. No, Rimpinenkin oli täällä vielä. Mutta me ollaan tosiaan Rimpinen otettu joka franchise. Ehkä me nyt ei tarvita sitä tähänkään. Puljumalkki, joku suomalainen. McNabb. Tosi paljon tulee McNabbia. Onks McNabb nyt sitten? Tämäkö? Stanley McNabb. Rimpi. Ota poletin. Paljon tulee nyt eri ratkaisuja. Mä en tiedä, kenen mä luota. Okei, sieltä tuli pari McNabbia. Mä nyt meen tuolla McNabbilla. Mennään tällä. Vähän erilaiset kuin se Rimpinenkin välillä. Top 9 hyökkää. Okei, se ei ollut sen kummempaa. Pieni. Mut kuitenkin nää on ihan hyviä tänne. Tänne näin. Ja nyt Rimpi Trust. Rimpi jää rannalle nyt. Hei, mä oon Rimpiselle antanut 3 franchise modessa chanssi. Se meinas pelaa kyllä meidät pitkälle tässä Northern Lightsin playoffeissa, mutta nyt jää Rimpinen. Fanit varmaan laittaa tomaatteja, mutta jotain erilaista tähän franchiseen. Ei oteta sitä. Simuloidaan koko varaustilaisuus. Annetaan apulas GM mennä noin jäämäpikit. Mutta täytyy kyllä kiittää chattia. Siis me saatiin McQueen ja sitten me saatiin 2 eliittiveskaa. Ravensbergen ja Ivankovic, jotka on niinku chatin mukaan ihan hullui. Apulas GM otti Pekarin, Chistovin, Beckmanin ja Simpsonin, eli ei kyllä kerro yhtään mitään. Mennäänkö vielä toinen kausi tässä livessä? Ei missään nimessä. Kyllä mä ajattelin tähän jättää. Tehdään semmonen juttu. Tehdään nämä off-season kiinnitykset ja sitten katsotaan free agentit ja siihen stoppi. Niin sitten on chatilla, teillä on kommenteissa sitten streamin jälkeen ja mä voin itse kanssa vähän miettiä, että mitä me tehdään free agencyssä, koska meillähän on palkkakattoa ihan käsittämätön määrä. Solmitaan jatkosopimuksia. Eli Korchinski, vitsi, tää on sairas äijä. Vähän nyt ikävät Bedard ja Korchinskinkin nämä tulokasdiilit vähän kasvoi, mutta eihän ne silti tiedä mitään. Maselli oli kyllä loistava haku. Siis ihan identtinen Teuvo Teräväinen, vaan niinku nuorempana. Siis tosi samanlaisia pelaajia vielä. Toivottavasti Torontos äijä dominoi tänä vuonna. Donot on noussut 85. Okei, ensi kaudelle me lähdetään jo voittaa. Eli täällä on sentterit ensi kaudelle. Nazarkin osaa pelaa keskellä. Vitsi, mulla on kyllä hyvä. Joo, eli sentterit ensi kaudelle. Donoto 3. Tai tää rooli on kyllä 2. No voiko Donoto pelaa? Ehkä se voi. Siis Nazar, Donoto, Bedard, meidän sentteriosasto. Tää on oikeasti tosi hyvä. Ei meidän tarvii edes miettiä senttereitä. Donoto pyytää kyllä tosi paljon. Mutta se pelasi hyvän viime kauden. Teki 3. kentässä 50 pistettä ihan jätejengissä. Kuitenkin. Ja tää on jonkunlainen Bia Pro-legenda kanssa. Milloin katulätkä? Sunnuntai tulee katulätkä-video. Ihan sairas. Mut Donoto, kyllä mä pystyn joku 4.4. Lähdetään haistelee, että tulisiko tosta noin. Palaa vielä tänä iltana. Olisi aika hyvä kiinnitys mun mielestä. Toi hintakin oli ihan hyvä. Ja Valeno. Mä luulen, että Veleno. Tää voisi olla semmonen äijä, että joko me treidataan se, tai sitten me laitetaan sen Nazarin kaa 3 ja Nazar pelaa laidassa. Nazar on kyllä pidettävä vähintään 2. kentässä, jos haluat, että se kehittyy. Onko näin? Mä voisin kyllä Nazarin laittaa 2. laitaan ja Donaton siihen. Ei sekään ole huono. Bjugstad on ufa. Siis, jos me halutaan ensi kaudella voittaa, niin Bjugstad ehdottomasti, niin mä haluaisin pitää sen. Ja 2 vuotta, tää oli itse asiassa aika hyvä. Tää on itse asiassa aika hyvä diili. Otan Bjugstad tohon noin.
Sitten Eussimonti voidaan ottaa kävellä. Top 6 potentiaali hyökkää. Tää oli vaan... Joo. Päästiin, mä en muista kenen me vaihdettiin tää, mutta 13 plus 13 miinus 29. Osaako se pelaa se haluaa vielä pelaa kolmosessa, niin ei. Annetaan kävellä. Vapautetaan toi. Osta Athensio ulos. Joo, mä katon kohta. Live loppuu näitten soppareiden jälkeen. Kurashev. Reservihyökkäjän rooli. Miten on 81 overall reservihyökkäjä? Mä luulen, että mä voisin laittaa tää ehkä 4. Vaikka mä en tiedä, haluanko mä pelirakentajan 4. Mä ehkä haluaisin sinne enemmän grinderia, mutta annetaan toi R 2,8 milliä. Se on kyllä aika paljon. Mutta se hyväksyisi vuoden oikeasti 2 suunnan diilin millillä. Otetaan nyt toi aivan ilman. Ne hyväksyy saman tien. Ja Athensiun soppari oli siis loppu. Eihän mun tarvitse sitä katsoa. Joo, mä muistan se palkkakato. Ei mitään hätää nyt. Ja kyllähän me nyt kesällä sainataan. Vapautetaan. Ekalla kaudella usein kas Marner free agent. Sekin tulee olemaan jännä. Goodman. McQueen. Ehdottomasti. En tiedä nostanko jopa... Siis pystyisikö olemaan niinku 4-kentän roolissa McQueen? Laitetaanko me McQueen 4? Se on nyt jo 75 overall voimahyökkääjä. Vai laitetaanko me 1 AHL? Se on jompikumpi. Mä en tiedä, kummassa se kehittyy enemmän. Te voitte myös kertoa mulle, että kummassa McQueen kehittyy enemmän. 4-kentässä vai AHL:n 1? Goodman. Ei Marneria nyt. No, katsotaan. Sitten RFA. Otetaan nämä RFA tästä. Ja nyt tosiaan mä haluan pitää, niin kuin mä sanoin, mä haluan pitää sen AHL-jengin nyt niinku hyvissä, koska mä en ole viime franchisesta tehnyt. Mä sainaan vähän näitä 72 kanssa. Niin nää sopii sinne AHL ja tekee sit AHL-jengistä paremman. 4 tai 3, NRI 1, AHL 4-kenttää, NRI 4 AHL, 1 AHL. Niin mä luulen, että 1 kaus AHL, sit se vois McQueen olla kyllä niinku 1. Tai NRI äijä. Niin mä tällä hetkellä mietin, mut... Joo, mä kans vähän luen mitä mikä teillä on mielipide. 65 overall, näitä ei nyt tarvii vielä solmia, kyllä UFA vielä ei haittaa kyllä yhtään. Top 9 hyökkää, no laitetaan nyt soppari sinne. Nyt se kannet Taves Bedard. Mä en tiedä, onko Taves enää tässä pelissä. Noniin, siinä oli itse asiassa sentterit. Mulla oli noin paljon senttereitä organisaatiossa, herran jestas. Eli siinä oli niinku pelkät sentterit. Vasemmat laidat. Maselli, Reichel, Duck. Stanfordi. No tää voi antaa kävellä 30-vuotias. Ei oo mitään potentiaalia. Seneil on aika sama. Kyllä me saadaan parempia jäjiä tonne AHL, jolla on vähän enemmän potentiaalia. Sopparit on jo 47/50. Totta. 40... Niin joo, totta. Hyvä pointti. Otetaan muuten päivällä eteenpäin. Joo, Donato hyväksyy. Bjugstad hyväksyy. Totta. Meillä voi olla vaan tietty määrä sopimuksiakin. Ootte ihan oikeassa. Okei, noni, yes, make sense, okei. Mut lasketaanko RFAt noihin? Näin mä sit uskalla solmi ketään. Jos RFAt lasketaan noihin. Eli, no mut joo, okei. Mut meillä on aika hyvä tilanne kuitenkin ensi kaudella. Räty pistetään ehdottomasti RFAhan. Kaikki lasketaan, jotka siinä näkyy. Voi saakeli. Toi on kyllä ärsyttävää. No mutta sit me tehdään diilejä, jos tulee semmonen tilanne, että meillä on liikaa. No mut sit mä en kyllä solmi enempää. Sit mä en solmi enempää näitä. Sit jotkut nää nyt saa kävellä. Ei voi mitään. Ei mulla nyt oo mitään muut hyviä hyökkäjiä täällä, et se on ihan ok. Puolustajat, Kaiser. Kyllä mulla on pakko antaa RFA tälle. Mun pitää jotain tradeja vaan tehdä sitten luopu pelaajista. Eli Kaiser. Maalivahdit. Joo. Kyllä. Katsotaan ne veskarit. Täällä oli Spencer Knight, joka lähtee kyllä diilistä nyt kesällä. Meriläinen on RFA. En mä kyllä tee Meriläisellä oikeasti yhtään mitään. Täällä on Ravensburger ja Ivankovic. Mä annan pysyä niitä vielä junnuseuroista 1 vuoden, koska niillä on niin matalat overallit, en mä edes halua niitä tonne mun AHL. Meriläisellä mä voin antaa RFAan. Onks mulla nyt ne sopparit sit täynnä? Varmaan aika lähellä ainakin. Kato se McQueen numero. Mä katon ennen kauden alkuun sen McQueenin numero. Eihän sitä nyt vielä tarvitse katsoa. Okei, no ei edes halua hyväksyä niitä perustarjouksia.
Okei, top 6 pakki, ei, no näitä me nyt ei tarvita. Tää on kyllä AHL, joku tämmönen 203 äijä, niin otetaan toikin aika hyvä. Ei ne nouse tosta 45 ylös, vaikka miten solmisit niitä. Ai, ne ei nouse tosta. Okei, make sense. Noniin, mut jes, siinä oli kaikki. Sitten mennään kattoo, ketkä on free agencyissa, ja mä jätän jakson tähän. Antti Saarela. Eikö se Saarela ollut muuten ihan ok vielä? Siinä voisi olla AHL. Mitä treidasit McQueenia? Se oli kyllä iso. Voitte vähän mennä takaspäin liveen, niin näette. Oli teräväinen nelospikki, Maselli ja kolmosen, joka oli McQueen, ja sitten mä annan kakkosen ja kolmosen siihen. Siinä oli se trade. Eli Saarela, RFA, ei kun se on 24-vuotias, no itse. 24-vuotias ja susta ei ole tullut 70 vielä, et sä ansaitse olla täällä näin. Sopimuskauden loppuu. Kaiser hyväksyy, Meriläinen hyväksyy. Pitää katsoa ne kykyjä ja etsiä jotenkin sopimukset kuntoon, jos siellä meni jollakin. Noniin, kiinnitä vapaita pelaajia, jännitys tiivistyy. Täällä on, okei, vähän erilainen kattaus ehkä kuin yleensä. Täällä on Evan Bouchard, mutta Bouchard on RFA, me ei haluta RFA, että mennään UFiin suoraan. Eli UFat. Itse asiassa voi erikseen katsoa. 3 seuraavaa UFaa. Eli Granlund, Ehlers, Bösser. Siinä olisi best available. Ei ole mitään ihan sairaita kuitenkaan. Mutta ihan niin kuin Ehlers voisi esimerkiksi olla aika tykkiäijä sinne Bedardin laidalle. Esimerkiksi, jota mä voisin hakea. Sitten täällä on Matthew Knies, se on RFA, mutta Kniesikin on niin hyvä RFA, että mä voisin ehkä yrittää varastaa sitä Torontolta. Ei olisi välttämättä ihan huono. Mä joutuisin kyllä vähän antaa sieltä. Täällä on Bennetti. Mulla on kyllä hyvin niitä senttereitä. Mä en ihan kaikkiin nyt niinku tarvii. Ai niin, täältä näkee ne RFAt, joo. Eli tässä on kaikki RFAt. Ei kun sori, RFAt, UFat. Nyqvist, Palmieri. Okei, mut hei, mä jätän jakson tähän. Mä lähden nyt niinku hautoon, että mihin suuntaan mä haluan tätä jengiä viedä. Ketä mä haluan sainata. Mulla on 45 miljoonaa palkkakattoon. 45 miljoonaa. Eli sehän meinaa sitä, että mähän voin solmia täältä oikeasti vaikka puolet free agencystä, jos niinku rehellisiä ollaan. Eli. Tämä on tosi mielenkiintoinen. Kiinnostusorganisaatio näillä parhailla pelaajilla on vaan tosi pieni, joka tietenkin vaikeuttaa mun saantia saada ne. Maalivahdit. Ei ole ketään veskareita, mutta ei me tarvitakaan. Kyllä mä luulen, että mä lähden mun maalivahtiprospekteen ja Spencer Knightin avulla hakee jotain semmoista vähän nopeampaa veskaria tai semmoista nopeammin kehittyvää veskaria nyt mulle. Mä oon ollut jo ensi kaudeksi hyvän ykkösveskarin. Mä luulen, että ensi kaudella kaikki chanssit päästä pudotuspeleihin. Meillä on niin paljon palkkakatostilaa ja meillä on oikeesti, meillä on jo hyvin tää runko kehittyy tällä kaudella. Loistava tilanne. Oikeesti, jos ei mietitä sitä hassia, mitä tapahtui tämän jakson alussa, kun mä olin palkkakaton alle, kun kausi alkoi. Mun mielestä oli loistava aloitus. Chicago Blackhawks franchise-modelli. Mut hei, kiitos, että kun katsoitte. Tää jatkuu ensi viikon keskiviikkona, niin kuin aina. Joka keskiviikko kello 3 franchise-live. Ja hei, kiitos chatti. Yli 100 € tänään siis Sepoista, superchatista. Iso kiitos, Jesimo, ihan törkeästi. Jos tykkäätte kontsasta, muistakaa tuossa subata. Ja ei muuta kuin hyvää loppuviikkoa kaikille. Sunnuntaina katulätkävideo. Ja seuraava kerta. Olkaa kiltisti.